Me päästiin tänne CMI:hin vierasille ja mulla on täällä haastateltavana Marouane El-Kreksiä. Te johdatte Pohjois-Afrikan ja Sahelin yksikköä täällä CMI:ssä, niin kertoisitteko vähän, että minkälainen teidän työnkuvanne täällä on? No, mä voisin sanoa niin kuin yleisesti ottaen, että mitä CMI tekee. Että ne on niin kuin kolmen tyyppistä toimintaa. Eli yksi on tämmöinen niin kuin puhdas rauhanvälitystyö, joka on niin kuin siis kahden osapuolen tai enemmän kuin kahden osapuolinen. Enemmän kuin kahden osapuolen niin kuin välitystyötä. Toinen työsarka on tämmöinen vuoropuhelun edistäminen tämmöisissä maissa, jotka joko ovat käyneet aseellisen konfliktin läpi tai ovat siinä vaiheessa, että aseellinen konflikti on meneillään. Ja kolmas on tukea erilaisia instituutioita tekemään tätä välitystyötä. Eli jossakin toiminnassa me ollaan itse se taho, joka kokoaa ne osapuolet, ja jossakin konteksteissa me tuetaan jotain toista instanssia tekemään tätä. Eli se on niin kuin joko kouluttamista tai niin kuin neuvonantoa näille instituutioille. Esimerkiksi Afrikassa niin me tehdään töitä Afrikan unionin kanssa, tiettyjen yksiköiden kanssa. Ja joissakin maissa me pyritään niin kuin tukemaan niin kuin tiettyjä kansallisia tahoja. Onko se sitten, on erilaisia tämmöisiä neuvostoja, mitä on eri maissa, jotka pyrkii edistämään vuoropuhelua, niin me toimitaan siinä neuvonantajana tai koulutetaan heidän työnantajiaan tekemään sitä työtä. Ja tavallaan siis kaikissa maissahan on semmoista yhteiskuntaa ei ole olemassa, missä ei olisi konflikteja, mutta ne maat, missä me toimitaan, on yleensä sellaisia konteksteja, missä se paikallinen konfliktien hallintakyky on heikko. Eli ei ole valtiollisia instituutioita, jotka pystyy sen hallitsemaan, ja se purkautuu sitten väkivaltana. Tämä on se, niin kuin, mitä me tehdään. Ja missä mä oon itse eniten mukana, on tämmöiset vuoropuheluprosessit. Esimerkiksi meillä on Jemenissä toimintaa jonkun verran. Siellä ollaan oltu nyt melkein 2,5 vuotta tai 3 vuotta. Ollaan tuotu siis. No ensinnäkin vielä yksi juttu, mikä pitää mainita, on, että yleensä me toimitaan niin kuin epävirallisesti. Eli meidän prosessit on semmoisia, me luodaan tila, johon tuodaan ne eri osapuolet. Yleensä ne tulee niin kuin yksityishenkilöinä, ne ei ole niin kuin virallisia edustajia. Ja siinä on ideana, että kun luo tällaisen epävirallisen niin kuin vuoropuhelutilan, niin nämä osapuolet ovat avoimempia keskustelemaan ja avoimempia esittämään ratkaisuja, joita he ei ehkä olisi valmiita esittämään niin kuin virallisesti. Ja sitten kun saavutetaan se konsensus näiden ryhmittymien tässä, niin sitten kun saavutetaan konsensus näiden osapuolten välillä, niin sitten me voidaan niin kuin lähteä ajamaan sitä, tai he voivat lähteä ajamaan sitä niin kuin virallisesti johonkin sitten virallisiin prosesseihin tai sitten heidän omiin niin kuin sidosryhmien heidän sidosryhmien kanssa. Ja esimerkkejä Jemenissä niin 2011 niin kuin muissa arabimaissa oli paljon poliittista liikehdintää. Maa ajautui semmoiseen poliittiseen umpikujaan, joka sitten purkautui väkivaltaan. Ja siinä ennen kuin se YK:n luotsaama vuoropuheluprosessi lähti käyntiin, niin me tuotiin melkein kaikki osapuolet. Ei sitä niin kuin johtoon, mutta yksi niin kuin askel siitä alaspäin.
keskustelemaan maan tulevaisuudesta ja siitä, että mitkä tulisi olemaan sellaiset asiakysymykset, jotka pitäisi, joista pitäisi keskustella maan sisällä ja joista pitäisi saavuttaa konsensus, jotta päästäisiin tästä umpikujasta. Ja sen prosessin aikana he tuotti listan semmoisista tärkeimmistä asiakysymyksistä, jotka pitäisi niin kuin käsitellä tämmöisessä virallisessa vuoropuheluprosessissa. Ja suuri osa niistä asiakysymyksistä sitten loppujen lopuksi päättyi siihen niin kuin viralliseen prosessiin. Jos ajatellaan niin kuin tätä ympäristökysymyksiä, niin ehkä lähin esimerkki on Libya, jossa me tällä hetkellä yritetään toimia näistä vaikeista olosuhteista huolimatta. Niin Libyassahan on tällä hetkellä tämmöinen perustuslakiprosessi. Libyassahan ei ollut 40 vuoteen niin kuin perustuslakia sen jälkeen, kun Gaddafi tuli valtaan. Niin nyt on tämmöinen yritys saada uusi perustuslaki. Ja me haluttaisiin, niin kuin, ja jotta tämä perustuslaki, niin kuin, jotta siinä on niin kuin omistajuutta ja jotta suuri osa libyalaisista kokee, että se on heidän perustuslaki, niin se perustuslain laatimisprosessi pitää olla semmoinen inklusiivinen, eli pitää pyrkiä siihen, että konsultoidaan mahdollisimman laajasti libyalaista yhteiskuntaa ja eri niin kuin sidosryhmiä. Niin tässä laajemmassa kontekstissa niin me halutaan niin kuin, tukea vuoropuhelua, kansallista vuoropuhelua, joka sitten käsittelisi näitä luonnonvaroja, koska Libyassa noin 90% tuloista tulee öljystä. Ja osa tätä konfliktia, mikä siellä on, niin on, että eri sidosryhmät kokee, että he eivät ole saaneet osansa näistä valtavista tuloista 40 vuoteen, ja nyt jokainen yrittää niin kuin positioida ja saada itselleen mahdollisimman paljon. Niin meidän niin kuin näkemys on se, että näistä luonnonvarojen hallintaperiaatteista olisi hyvä saada jonkunnäköinen kansallinen konsensus, ja se olisi hyvä, jos tämä konsensus olisi jotenkin kirjattu sinne perustuslakiin. Ja öljy on tietenkin se tärkein luonnonvara, mitä siellä on, mutta vesikysymykset on tärkeitä myös. Ja nämä vesikysymykset ja öljykysymykset myös niin kuin linkittyy vähemmistöoikeuksiin, koska suuri osa näistä öljykentistä on sijaitsee sellaisilla alueilla, missä asuu vähemmistöjä, esimerkiksi tuaregit ja tebut. Sama koskee näitä maanalaisia vesivarantoja, koska Libyassa suuri osa vedestä pumpataan sieltä Saharasta, Etelä-Libyasta, sinne pohjoiseen, missä nämä suurimmat kaupungit sijaitsee. Ja tavallaan mitä sitä hallitaan ja otetaanko siinä huomioon ympäristökysymykset ja niin poispäin, niin semmoista keskustelua ei olla käyty. Siis se on tämmöiset suuret projektit on vaan toimeenpantu konsultoimatta hirveästi näitä paikallisia yhteisöjä. Että on niinku se yleinen niinku kuvio. Ja me ei olla siis nyt hirveän pitkälle siinä päästy, mutta me yritetään nyt saada kasaan tätä ryhmää, joka keskustelisi tästä asiasta ja sitten tuottaisi suosituksia, jotka sitten viedään sille perustuslakikomitealle tarkastettavaksi. Tai ne sitten päättää, mitä ne sillä tekee, mutta tämä on niinku se idea, mitä me haluttaisiin tehdä. Ja toinen juttu, mitä mä olisin sanoa näistä luonnonvaroista, että niinku tavallaan meille se on vähän tämmöinen niinku tulokulma. Tietenkin se on tärkeä siis ihan sinänsä keskustella siitä, mutta se on niinku semmoinen tapa tuoda yhteen
näitä erilaisia eri sidosryhmiä, jotka ei muuten keskustelisi keskenään. Se on semmoinen turvallinen aihe. Se on semmoinen aihe, jotka kaikki niin kuin kokee omakseen. Ja josta voi sitten, sitten niin kuin, sen pohjalta voi avata muita asioita. Onko se sitten niin kuin, esimerkiksi tämä desentralisaatioprosessi, miltä valtio näyttää, tuleeko siitä liittovaltio vai ei-liittovaltio, vähemmistökysymyksiä. Siis siinä on paljon tämmöisiä sivuhaaroja, mitkä sitten voi avata, sit kun se luottamus on saatu näiden sidosryhmien välille. Et meillä se on niinku tämmöinen tapa luotsata keskustelua. Et me uskotaan, että se on tärkeä asia, mutta se on myös semmoinen suht koht turvallinen asia, jonka ympärille sit moni taho sitten voi niinku tulla keskustelemaan. Ja todella mielenkiintoista kuultavaa ja kysymyksiä heräsi tässä nyt vaikka kuinka, mutta jos nyt aloitan tästä, kun kerroitte, että te yritätte saada sinne tällaisia niin kuin jonkinlaisia luonnonvarojen hallintaperiaatteita, jotka sitten vietäisiin sinne perustuslakiprosessiin, niin sovittelun ehkä ideaan ainakin, jos verrataan tällaiseen perinteiseen sovitteluun, vaikka rikos- ja riita-asiasovitteluun, mitä Suomessa tehdään, niin siihen kuuluu tavallaan sellainen tietty puolueettomuus, että sovittelijat eivät ota kantaa niin kuin siihen sisältöön, että mitä se pitäisi olla. Niin miten tämmöisessä vuoropuhelutyyppisessä lähestymistavassa, niin oletteko te mukana aktiivisesti kehittämässä niitä hallintaperiaatteita, että esimerkiksi jotain ratkaisuehdotuksia tuotte siellä prosesseissa esille, vai syntyykö ne kokonaan siellä niin kuin niiden paikallisten sidosryhmien kesken? Tai mikä olisi tavoite? Joo, siis yleisesti ottaen tällä alalla on niin kuin, sanotaanko, kahden tyyppisiä niin kuin toimijoita. On sellaisia toimijoita, jotka tuo yhteen osapuolet ja osallistuu aktiivisesti sen niin kuin itse ratkaisun niin kuin muotoilussa. Me ollaan taas, tai suuri osa meidän niin kuin luotsaamasta vuoropuheluprosesseista on sellaisia, että me ei osallistuta tai me ei pyritä niin kuin osallistumaan sen niin kuin ratkaisun muotoiluun. Et se mitä me tehdään on, me luodaan se tila, me fasilitoidaan sitä keskustelua. Jos osallistujat ilmaisee tarpeen, että esimerkiksi he tarvitsevat teknistä osaamista, jotta se helpottaisi heidän niin kuin keskustelua tai päätöksentekoa. Me saatetaan tuoda joku asiantuntija alustamaan jostain asiasta, mutta me ei yleisesti ottaen osallistuta sen ratkaisun muotoiluun. Et se on niin kuin niiden osallistujien tehtävä. Ja sitten me uskotaan myös, että se omistajuus tavallaan säilyy heillä. Ja tässä on niin kuin erilaisia tapoja ja erilaisia eri konteksteissa on eri toimintatavat, mutta yleisesti ottaen niin tämä on se tapa, millä me tehdään näitä vuoropuheluprosesseja. Kuinka haastavaa tällaisessa prosessissa on saada kaikki niin kuin olennaiset sidosryhmät koottua sillä tavalla, että ymmärtää sen konfliktin kannalta, että ketkä ovat olennaisia, ja sitten taas toisaalta heidän saaminen paikan päälle, niin minkälaisia haasteita siihen liittyy? Se tietenkin riippuu kontekstista, mutta Libyassa se on erittäin haastavaa, koska se valta on erittäin fragmentoitunut, eli se on niin kuin hajautunut sinne paikallistasolle. Eli kansallistason toimijat, esimerkiksi onko se sitten pääministerit tai ministerit yleisesti ottaen, jotka väittää edustavansa Libyään, niin niillä ei todellisuudessa ole juuri lainkaan vaikutusvaltaa, vaan se oikea valta on nyt niin kuin fragmentoitunut eri heimojen välillä ja heimojen sisällä eri niin kuin haaroihin. Ja jokaisella on niin kuin ne omat aseelliset ryhmät ja omat niin kuin intressit. Et se on niin kuin tämän Libya-keissin niin kuin haaste on nimenomaan
tietää, ketkä on ne henkilöt, joilla on sitä vaikutusvaltaa. Ja sen takia tässä on kestänyt jonkun aikaa niin kuin päästä eteenpäin. Ja täytyy muistaa, että Libyan niin kuin tämä poliittinen elämä, tämä pluralistinen poliittinen elämä, niin on 3-4 vuotta vanhaa. Et se on vasta muotoutumassa ja ne toimijat on vasta muotoutumassa ja se koko niin kuin, toimintaympäristö ja se, miten niin kuin, sitä politiikkaa tullaan tekemään, niin on vasta muotoutumassa. Nyt se on semmoista raakaa, semmoista niin kuin aseellisin keinoin yritetään viestiä suuntaan ja toiseen, mutta ei olla vielä päästy sellaiseen, niin kuin, se ei ole kehittynyt vielä sellaiselle tasolle, että asioita voisi alkaa niin kuin hoitaa puhumaan. Mutta mä uskon, että se on niin kuin ajan kysymys. No miten tässä kyseisessä vuoropuhelun rakentamisessa täällä Libyassa, niin miten teidät tavallaan sinne löydettiin ja kuinka niin kuin tavallaan, tuleeko ensin pyyntö teille, että voisitteko tulla auttamaan meitä vai kuinka se prosessi etenee tai lähtee käyntiin? Se riippuu kontekstissa. Joissakin paikoissa meitä pyydetään, mutta esimerkiksi tässä Libyassa niin ei meitä ole siis pyydetty, mutta me ollaan käyty siellä, keskusteltu eri osapuolten välillä ja niin kuin tavallaan ehdotettu tämmöistä ideaa, että olisi hyvä saada keskustelua näistä asioista ja me voitaisiin tarjota tämmöisen mahdollisuuden. Ja niin ja sillä tavalla siis se tulee se, tavallaan se legitimiteetti. Se tulee siitä, että ne osapuolet suostuu tulemaan ja osallistumaan. Vaikka se tavallaan se alullepanija on niinkin ulkopuolinen ja ilman niin kuin, paikallisten pyyntöä alun perin. Mutta niin, että se vähän riippuu tilanteesta. Joissakin tilanteissa niin meille tulee kutsu tietyiltä osapuolilta, että tulkaa tänne katsomaan vähän, mitä voisi tehdä. Et se vähän riippuu tilanteesta. Mutta mehän ollaan siis, kun me ei olla mikään valtiollinen taho, eli meillä on aika paljon tämmöistä fleksibiliteettiä. Me voidaan mennä, voidaan ehdottaa asioita. Ja koska nämä meidän prosessitkin on niin kuin epävirallisia, et siinä mielessä niin meillä on paljon tämmöistä, niin kuin, mä luulen, että siinä on myös se on niin kuin se meidän lisäarvo itse asiassa, että voidaan tehdä asioita epävirallisesti. Semmoisissa niin kuin erittäin jännittyneissä poliittisissa tilanteissa tai polarisoituneissa tilanteissa, niin meidän kaltaisista toimijoista on niin kuin hyötyä. Vähemmistötutkijana osaan ehkä hieman arvioida, että mistä tässä vähemmistöasiassa on kyse siellä maassa, mutta voisitko sitä vielä vähän kommentoida, että miten nämä luonnonvarat ja vähemmistöt siellä liittyy toisiinsa siinä konfliktissa? No, se liittyy sillä tavalla, että ne moni näistä tuotantoalueista ovat sellaisissa paikoissa, joissa on niin kuin enemmistönä nämä vähemmistöt. Eli tuaregit siellä etelässä, tuaregit ja tebut. Eli joko niin kuin öljytuotantoa tai sitten siellä on niitä vesivarantoja. Et sillä tavalla se kytkeytyy. Ja sitten, että heille ei ole allokoitu mitään niin kuin tiettyä prosenttia esimerkiksi tuloista näille alueille. Ja historiallisesti ottaen, niin nämä etelä-Libya niin ei ole saanut niin paljon näitä investointeja kuin muualla maassa. Et sillä tavalla se kytkeytyy. Heidän niin kuin, niissä keskusteluissa, mitä meillä on ollut, niin heidän niin kuin, päähuolen aihe tällä hetkellä on niin kuin, kielikysymykset. Että amazighin kieli ja tamashek ja tebu kieli olisi niin kuin, virallisia kieliä. Ja että heidän niin kuin, niitä, nämä kulttuuriset ominaisuudet niin kuin tunnustetaan. Ja sitten tuaregeille on nämä kansalaisuuskysymykset, koska
Tuaregithan on semmoinen kansa, joka asuu, niitä on niinku Libyassa, Algeriassa, Malissa ja Nigerissa. Ja tota, Gaddafin aikana, Gaddafi käytti aika paljon Tuaregi-sotilaita hänen armeijansa ja hän on tuonut paljon Tuaregeja myös Libyan rajojen ulkopuolelta. Ja heille on kyllä, joillekin on annettu passit tai on luvattu Libyan kansalaisuus, mutta sitä ei ole, sitä niin kuin hallinnollista puolta ei olla toimeenpantu loppuun asti. Ja moni heistä on nyt siis ilman tämmöistä virallista statusta tai heidän niin kuin kansalaisuuskysymys ei ole selkeä. Ja sama koskee näitä tebuja, kun tebuja on sekä Libyan että Chadin puolella, niin heidänkin keskuudessaan on sitten tavallaan kysymys se, että kuka on libyalainen tebu ja kuka ei, ja kuka on libyalainen tuaregi ja kuka ei, ja missä se raja vedetään. Se on niinku heille se tärkein kysymys tällä hetkellä. Ja sitten yleisesti ottaen tämmöiset niinku, heidän alueiden niin kuin kehittäminen, siis taloudellinen kehittäminen ja niin kuin sosiaalipalvelut ja koulutuspalvelut ynnä muut, että ne haluaisi tavallaan taata sen, että heidän alueitaan ei unohdeta. Ja yksi tapa olisi niin kuin tietenkin, no joko että luonnonvaroista allokoidaan joku prosenttiosuus tai sitten, että no niitä on erilaisia tapoja ottaa sen huomioon, mutta yksi tämmöinen asia, mikä on tullut esiin näissä keskusteluissa, on, että he haluaisivat prosenttiosuuden tuloista. Mutta siitä sitten nousee se kysymys, että okei, että jos heille annetaan prosenttiosuus, niin muut heimot, joiden kautta esimerkiksi kulkee se pipeline, niin ne sanoo, että no, tämä kulkee meidän alueelta, mekin halutaan prosenttiosuuden. Että onko se prosenttiosuus sitten se paras tapa, vai pitäisikö niinku miettiä enemmän just sitä, että kun suunnitellaan kehitysohjelmia maahan, että otetaan huomioon, että on jonkunnäköiset selkeät mittarit, että mitkä alueet priorisoidaan sen sijaan, että niin kuin ajatellaan sitä niin kuin rahana. Tällaista keskustelua pitäisi käydä. Ja sekin tietenkin vaikuttaa, että tuleeko Libyasta liittovaltio. Jos sitten tulee liittovaltio, niin miten se budjetti jaetaan näiden liittovaltioiden kesken. Kuka hallitsee, kenellä on viimeinen sana esimerkiksi näissä sopimuksissa, mitä on niin kuin näiden öljyyhtiöiden kanssa ja niin poispäin. Että tässä on paljon kysymyksiä, mistä pitäisi keskustella. Ja toinen on myös tämä, että ihmisillä on paljon niin kuin toiveita ja haluavat itse hallinto-oikeutta ja niin poispäin, mutta onko kykyä sitten loppujen lopuksi hallinnoida näitä alueita, katsoa koulutustasoa ja et onko kykyä kantaa sitä vastuuta myös. Et ne on paljon tämmöisiä kysymyksiä, mitä pitäisi niinku käydä. Ja siitä on tietenkin konsensus, että ei haluta mitään semmoista erittäin niinku keskittynyttä valtion muotoa tai keskitettyä järjestelmää, jossa joka ikinen asia pitää niinku käydä hoitamassa pääkaupungissa, mutta niin, siis pitäisi miettiä sitä myös, että okei, decentralization, mutta kuinka pitkälle ja kuinka nopeasti ja miten se hoidetaan ja onko kykyä siellä paikallisella tasolla tosiaan niin kuin, kantaa se vastuu tällaista. Miten sitten, jos kuvitellaan, että he päätyisivät jotenkin siihen, että vaikka pyrittäisiin pois tästä keskitetystä mallista ja sit tai te vaikka huomaisitte, että nyt ei sitä kykyä oikein ole, että ei vaikka ole tiettyjä instituutioita, jotka pystyisivät niinku hoitaa asioita eteenpäin, niin onko teillä jotain roolia siinä, että sitten lähdettäisiin ihan kehittämään näitä kansallisia instituutioita vai onko ne sitten YK tai jotkut muut tahot, jotka siellä sitten niinku astuu näyttämölle vai? Joo, siis meillä ei ole semmoista toimintaa kyllä. Siis olisi sitten niin kuin
No siis se, sen niin kuin arvioiminen, että onko kykyä vai ei, niin se on niin kuin ihan libyalaisten niin kuin asia ja Libyan niin kuin valtiovallan asia sitten, kun sellainen saadaan niin kuin pystyyn. Ja, mutta siis sit se, niin kuin se hallinnon niin kuin tukeminen, henkilöstön kouluttaminen ja ylipäänsä se, että miten niin kuin jaetaan näitä hallinnollisia vastuita keskuksen ja periferian välillä, niin siinä on sit muita tahoja, jotka voi auttaa. On se sitten YK tai joku muu taho, joka sen voi sitten joka voi sitten tukea sitä prosessia. Että ei, meillä ei niinku, se ei ole niinku meidän tehtävä, plus että meillä ei riitä niinku voimavarat sellaiseen. Et me lähinnä niinku, me tehdään, jos voi näin sanoa, että ei mitään sitä ihan niinku, ei niin konkreettisella tasolla mennä, vaan niinku, me tuodaan ne osapuolet, ne keskustelee, ne tuottaa suosituksia. Me voidaan kyllä tukea sitten myös siinä, mutta se on sitten niinku toinen vaihe. Et joissakin maissa me tuetaan tiettyjä ministeriöitä esimerkiksi toimeenpanemaan jonkun strategian, mikä heillä on. Ja se lisäarvo, mikä me tuodaan, on se, että usein tämmöisissä maissa, jotka on just käynyt aseellisen konfliktin läpi, niin siinä on erittäin tärkeää, että se toimeenpano tapa tai prosessi on mahdollisimman inklusiivinen tai että pitää konsultoida mahdollisimman paljon. Että me voidaan niin kuin neuvon antaa siinä, että miten se voisi hoitaa sen toimeenpanoprosessin tai sitten jopa aikaisemmassa vaiheessa, kun suunnitellaan sitä jotain strategiaa. On se sitä rekonsiliaatiostrategia tai joku vastaava, että miten se voisi hoitaa silleen, että taataan mahdollisimman laaja omistajuus sille kansalliselle strategialle. Että tämmönen, me myös niinku, tai minä henkilökohtaisesti olen sitä mieltä, että Suomesta ja Pohjoismaista yleisesti ottaen on niinku paljon opittavaa siinä, että miten rakennetaan konsensusta. Siis Suomihan on semmoinen hyvä esimerkki siinä mielessä, että Suomessahan on ollut sisällissota. Suomi on käynyt myös niinku sotia ulkopuolisia valtoja vastaan tai puolustautunut ulkopuolisia valtoja vastaan. Ja miten siitä ollaan sitten päästy eteenpäin ja miten ollaan rakennettu tämmöistä kansallista eheyttä ja miten ollaan niinku sitoutettu niinku erilaisia sidosryhmiä, jotka muutama vuosi sitten niinku oli avoimessa konfliktissa keskenään. Et miten luodaan sellaisia prosesseja, joilla voidaan tuoda yhteen näitä eri osapuolia. Myös tämä poliittinen kulttuuri, mikä täällä on, että tavallaan vaikka sä voitat vaalit, yksi tämmöinen ongelma, mikä näissä uusissa demokratioissa on, että se puolue tai se taho, joka voittaa vaalit, kuvittelee, että okei, nyt mä oon voittanut vaalit, mä voin, niin kuin, mulla on niin kuin nyt se kansan legitimiteetti ja mä voin nyt päättää yksin tämän maan niin kuin kohtalosta kuulematta muita osapuolia, kuulematta muita osapuolia. Kun täällä taas, no se järjestelmä on rakennettu silleen, että mikään puolue ei voi saada sitä ylivoimaista enemmistöä, mutta yleisesti ottaen täällä on sellainen kulttuuri, että kuitenkin pyritään valmistelemaan asioita ja päättämään asioista mahdollisimman laajasti. Jotkuthan on sitä nyt viime aikoina kritisoinut, että konsensus hidastaa ja että se ei ole hyvä juttu, mutta mun mielestä se on niin kuin Suomen menestyksen avain on just tämä konsensus, että yritetään sitouttaa mahdollisimman laaja joukko semmoisten päätöksen taakse, jotka koskee koko maata. Et siinä mielessä niin toinen juttu on tämä niin kuin yleisesti ottaen tämä hyvinvointivaltio ja miten
pyritään minimoimaan sosiaalisia eroja, niin sekin on semmoinen, että mistä on paljon, paljon opittavaa, koska Pohjoismaissa niin vallitsee tämän järjestelmän ansiosta vallitsee luottamus kansalaisten kesken, on tämmöinen yhteenkuuluvuuden tunne, että niin kuin rikkaiden lapset ja köyhien lapset menee samoihin kouluihin, käy samoja yliopistoja. Että nämä on tämmöisiä elementtejä, mitä me tuodaan esiin. Sama koskee näin vähemmistöjen asemaa Suomessa. Ruotsinkielisten asema on aika hyvin turvattu, saamelaista nyt vähemmän, mutta kuitenkin, että sekin on niinku osattu ottaa huomioon. Et me kyllä viitataan näihin usein meidän työssä. Suomalaisuus, se, että me ollaan Suomesta, koetaan positiivisena asiana, luottamusta herättävänä asiana. Ja kun Suomella ei ole tämmöistä siirtomaan menneisyyttä, niin sekin, varsinkin arabimaissa, niin on katsotaan erittäin positiivisen asian. Nämä kaikki tekijät, joita tässä kuvailitte, niin varmaan on yksi keino, millä sitten sitä luottamusta voitetaan, kun mennään sinne. Kyllä. Mennään joo, sinne nimenomaan paikan päälle. Mietin vaan, kun tässä on, kuulostaa siltä, että on valtava tällainen ammatillinen osaaminen taustalla, kun näitä asioita ratkotaan, niin miten se on kehittynyt tänne CMI:hin ja onko se vaan käytännön kautta opittua sitten tällaista tietoa vai onko teillä esimerkiksi jotain tiettyjä periaatteita, jotka jaatte täällä toiminnassanne, jotka sitten ohjaa näitä prosesseja? No siis onhan meillä niin kuin tiettyjä periaatteita, joita me pyritään niin kuin noudattamaan. Yksi on tämä siis inklusiivisuus, että kaikki osapuolet, jotka liittyy johonkin tiettyyn konfliktiin, niin ne pitää saada siihen niin kuin pöydän ympärille, koska muuten me ei voida löytää sitä ratkaisua. Toinen on se, että me ollaan, niin kuin, tiedä mikä se on suomeksi, impartial. Se ei nyt välttämättä ole ihan puolueton, mutta siis ei ole osallisuutta, vai miten sen oikein? No kai se on siitä puolueettomuus, niin kuin, että ei ole puolueellinen osapuolin väli. Mutta onhan tiettyjä kysymyksiä, missä me ei olla, onko se sitten ihmisoikeusrikkomukset tai tämmöiset. Niin eihän me semmoisista voida olla puolueettomia. Sitten on tämä kansallinen omistajuus. Että se tavallaan local ownership näistä prosesseista niin kuuluu näille tahoille. Että nämä on niin kuin tämmöiset yleiset periaatteet, millä me näitä asioita viedään eteenpäin. Mitä tulee siihen niin kuin osaamiseen, niin siis se, me ollaan siis organisaatio, joka on kasvanut aika pian, tai ei pian, vaan siis aika nopeasti. Niin kuin, tai me ollaan 15 vuotta vanha ja me ollaan varmaan tämän 4-5 vuoden aikana sillä kasvattu aika paljon. Tämähän on aika uusi ala, että me ollaan kaikki tavallaan uusia tässä. Kaikki, suuri osa näistä järjestöistä, siis kansalaisjärjestöistä, jotka tekee tätä työtä, niin on suht kohtu uusia. Se osaaminen tulee, no me käytetään paljon paikallista osaamista, meillä on paikallisia neuvonantajia tai projektimanagereita, joilla on se paikallinen tuntemus, joilla on ne verkostot ja jotka ovat sellaisia henkilöitä, joihin nämä osapuolet yleensä luottaa ja me tuodaan tavallaan siihen vielä se tiettyjä ylimääräisiä, no joko sitä teknistä osaamista tai sitten vaan se, että tämän paikallinen henkilö saa sen
tämmöisen kansainvälisen tai ulkopuolisen järjestön tuekseen, jotta se tila, joka luodaan, on sitten oikeasti tämmöinen puolueeton tila. Ja se niin kuin taas herättää enemmän niin kuin sit luottamusta siihen prosessiin. Ja niin, siis sitä osaamista siitä alkaa syntyä niin kuin tekemällä. Siinähän pitää, eihän se mitään niin kuin ydinfysiikkaa sinänsä ole. Siinä pitää niin kuin ymmärtää konteksti, pitää tietää, ketkä on ne tärkeimmät osapuolet, jotka liittyy siihen tiettyyn konfliktiin. Ja sitten pitää pystyä niin kuin luomaan yhteys heihin ja ansaita meidän luottamus. Ja sitten tuodaan ne yhteen ja yritetään sitten fasilitoida sitä keskustelua. Tietenkin sitten se ulkopuolella, se mitä sen meidän luotsaman prosessin ulkopuolella tapahtuu, niin sehän sitten saattaa vaikuttaa siihen, joko saattaa horjuttaa sen kokonaan tai sitten saattaa tukea sitä. Se vähän riippuu, että miten se ympärillä oleva konteksti muuttuu. Ja se on yleensä semmoista aika arvaamatonta, se toimintaympäristö yleisesti ottaen. Et sulla on tänään prosessi, sulla on perustuslakiprosessi ja poliittinen prosessi meneillään, huomenna sulla on täys sota ja koko homma on, niin kuin, kaatuu. Ja tavallaan se, miten sä oot rakentanut sen sun oman prosessin ja mihin sä oot ajatellut, että ne tuotokset sitten viedään ja mihin se linkittyy, niin sitä ei sitten olekaan aina olemassa. Sitten pitää vaan miettiä, että okei, mitäs nyt tehdään ja mukautua sen mukaan. Ja joskus pitää vaan pistää breikin ja odottaa. Että, ja siis se ei ole semmoista lineaarista se touhu. Että se on niin kuin, välissä menee eteenpäin, välillä otetaan takapakkia ja välillä taas mennään eteenpäin. Että se on, ei ole helppoa. Ja vielä vaikeampaa on niin kuin osoittaa se tavallaan sen toiminnan niin kuin vaikuttavuus siihen yleiseen, koska loppujen lopuksi me ollaan yksi pieni toimija siinä yhteiskunnassa, joka yrittää jotain tehdä. Ja meidän niin kuin panoshan pitäisi olla monen muunkin panoksen yhteen. Siitä yhteen summasta pitäisi syntyä se vaikuttavuus tai se impakti, ja sitä on aika vaikea niin kuin todentaa usein. Et usein meidän toiminta saattaa näyttää siltä, että okei, ihmiset niin kuin kokoontuu ja puhuu ja tuottaa suosituksia, mutta mitä sitten? Tavallaan miten sä osoitat sen, että luottamusta on oikeasti syntynyt näiden tahojen välillä ja että he tekevät sitä yhteistyötä muutenkin ilman meitä ja niin poispäin. Et kaikki on tämmöisiä asioita, jotka myös askarruttaa meitä, että mitä niin kuin sen voi saada paremmin esiin. Ja niin. No, toi kansallinen omistajuus nyt varmaan tukee sitten hyvinkin pitkälle sitä, että jos te tässäkin saatte sen jonkun tietyn dokumentin nyt valmiiksi, nämä tietyt periaatteet näihin luonnonvaroihin liittyen, ja sitten ajatellaan, että tämä teidän tehtävä on tavallaan niin kuin ohi, niin jäättekö seuraamaan vielä sitä prosessia, että miten se etenee, vai siirryttekö jo toisaalle sitten? No, me valitettavasti eletään semmoisessa projektimaailmassa, jossa on alku ja loppu, niin totta kai, siis kyllähän me pyritään siihen, koska ne resurssit on rajalliset ja se aika, mitä on olemassa, on rajallista, jotta me voidaan toimeenpanna jotain, niin me yleensä pyritään valitsemaan sellainen aihe tai sellaiset niin kuin, sellainen ambitiotaso, sanotaan näin, jolla olisi niin kuin vähän niin kuin pidempiaikaista vaikutusta, vaikka sen jälkeen, kun me lähdetään. Et,
Sanotaan näin, että jos Libyassa me onnistutaan luotsaamaan tämä vuoropuheluprosessi ja sieltä tulee suosituksia ja se saadaan sinne perustuslaki sinne komitealle arvioitavaksi. Ja okei, siis siinä meidän tehtävä on loppu, mutta jos se sitten niin kuin myös menee sinne perustuslakitekstiin, niin onhan se silloin aika hieno saavutus. Eihän me tietenkään väitetä, että se on ainoastaan meidän syytä, tai meidän ansiota, että se on siellä, mutta kuitenkin se niin kuin osoittaa sen, että meidän toiminnalla on ollut jotain niin kuin merkitystä. Jos se sinne päätyy, sinne perustuslakitekstiin, niin silloin niin kuin osoitetaan sitä, että sillä toiminnalla on ollut vaikuttavuutta. Nämä projektit on yleensä semmoisia kahden vuoden mittaisia. Ja niille sitten niinku haetaan joko jatkoa tai sitten se loppuu siihen. Se vähän riippuu niinku tilanteesta. Se mikä on nyt hyvä, että me ollaan nykyään tämmöinen partnerien organisaatio ulkoministeriön kanssa, eli meillä on tämmöinen 3 vuoden ohjelma, niin se antaa vähän enemmän niinku joustoa ja voi suunnitella vähän pitkäjänteisemmin sitä meidän toimintaa. Kokonaisuudessaan, kun ajatellaan tätä CMIn toimintaa, niin meillähän tunnetusti on menestystarinoita tämän toimiston sisällä. Ja kuitenkin nämä konfliktit, mitä on soviteltu, niin ne on hirvittävän haastavia. Ja tämäkin työ, mistä kerroit, niin ei varmasti ole helpoimmasta päästä. Niin onko kaikki konfliktit oikeastaan soviteltavissa? Että voiko mitä vaan niin kuin yrittää alkaa siis sovittelemaan vai tunnistaa? Ei. Tämä on siis mun mielipide. Niin, nimenomaan. Että ei kaikki, siis kaikkia konflikteja voi sovitella, jos ne osapuolet haluavat, että heillä on sitä tahtoa ja he tarvitsevat jonkun ulkopuolisen henkilön tai siis tahon sovittelemaan. Et siinä mielessä kaikki konfliktit ovat soviteltavissa. Mutta jos sitä tahtoa ei ole, niin ei silloin voi mennä niin kuin sovittelemaan osapuolten välillä, jos he eivät halua sitä. Tai jos he eivät ole tulleet siihen niin kuin johtopäätökseen, että aseellinen konflikti on huonompi vaihtoehto kuin, niin kuin neuvoteltu ratkaisu. Eli tavallaan, että niin kauan kuin he uskovat, että he pystyvät nujertamaan vastapuolen tai että he onnistuvat saamaan tavoitteensa läpi aseellisen voimin, niin kauan kuin se mindset on olemassa, niin sitten on vaikea mennä sovittelemaan. Toinen vaikea sovitteluaihe on tämmöiset niin kuin vahvat identiteettiin liittyvät kysymykset. Jos mun primääri identiteetti on vaikka, jos mä väitän kivikovaa, että mä oon niinku arabi ja sä haluaisit tehdä musta suomalaisen, että sä voi väkisin niinku mitenkään saada minusta suomalaista, että se on niinku, sitä ei voi mitenkään sovitella mun mielestä, se on jotenkin aika vaikeeta. Mutta ehkä sitten, niin en mä tiedä, siis nämä on mun mielestä nämä tämmöiset identiteettikysymykset, ne on erittäin vaikeita, uskon kysymykset, ne on erittäin vaikeita. Mutta niistäkin, kun niihin menee vähän syvemmälle, niin yrittää katsoa, että onko se loppujen lopuksi, onko se kysymys ihan siitä uskonnosta vai onko se kysymys, että sulla on tietyt intressit tai sulla on, että pitää osata erottaa nämä positiot ja intressit, tämä on se klassinen, että mikä on, onko tiettyjä intressejä, mitkä voisi niinku yhteensovittaa näiden kahden osapuolten tai monen osapuolen välillä. Niin mikä on niinku yhteistä ja mikä erottaa sitten? Niin, että sitten niin. Kun keskustellaan intresseistä eikä siitä, että onko Zaidi islamin tulkinta oikeampi kuin Shafi'i koulukunnan joku niin kuin,
tulkinta Koranista oikeampi, niin jos me jätetään se sivuun ja katsotaan, mitä näiden, mikä näiden kahden niin kuin osapuolten niin kuin ne oikeat intressit on ja mitä ne oikeasti haluaa, niin sitten siinä on löytävissä joku ratkaisu. Mainitsitte tuossa aiemmin ihmisoikeusrikkomukset sellaisena asiana, mitä ei oikein voida ohittaa. Miten tällaisessa vuoropuhelun rakentamisessa, kun se sinällänsä voi olla hyvin haurasta ja hankalaa sen prosessin niin kuin starttaaminen, niin miten sitten, kun jos useinhan nyt aseellisiin konflikteihin liittyy niin kuin ihmisoikeusrikkomuksia, niin miten niitä sitten voidaan käsitellä tällaisessa ympäristössä, joka vielä on hyvin hauras? Tai... Niin, siis tämä ihmisoikeuskysymys on erittäin, niin kuin, se on niin kuin erittäin haasteellinen kysymys. Siis näissä vuoropuheluprosesseissa tai tämmöisissä niin kuin, välitysprosesseissa. Että nostatko sä nämä kysymykset heti alusta niin kuin pöydälle? Siinä on tietenkin se riski, että sä et koskaan pääse eteenpäin sitten niissä keskusteluissa. Toisaalta, jos sä sivutat ne täysin, niin sitten se sun lopputulos saattaa olla ei kovin kestävällä pohjalla. Jos sä et mitenkään löydä jotain niin kuin mekanismia, millä niitä ihmisoikeusrikkomuksia tai vääryyksiä, mitä on tapahtunut sen konfliktin aikana. Että jos on jotain, mitä mekanismia, millä niitä voisi niin kuin käsitellä, jos niistä ei päästä sopuun, niin sitten se lopputulos voi olla aika hauras. Et mulla ei ole mitään tämmöistä omakohtaista niin kuin, kokemusta tästä, mutta sen mä tiedän, tai mitä mä oon nyt lukenut, että se on, niin kuin, aika, se on erittäin niin kuin, ongelmallinen. Ja siihen astuu, tähän kuvioon tulee sitten nämä transitional justice-prosessit ja tämmöiset. Se on tosi vaikea. Mikä painaa enemmän? Siis se poliittinen sovinto. Ja millä hinnalla saadaan se poliittinen sovinto? Tästä tulee mieleen, kun katsoin tuossa muutama päivä sitten tällaista paneelikeskustelua, joka liittyi tämmöiseen YK:n oppaaseen kuin luonnonvarat ja konfliktit. Ja siinä sitten oli nyt ainakin Pekka Haavisto siinä paneelissa ja olisiko ollut tällainen henkilö kuin Michael Brown ja kaikkea en nyt aivan muistakaan, mutta siellä sitten eräs yleisöstä esitti sellaisen kysymyksen, että miten näissä sovitteluprosesseissa, kun näissä ei ollenkaan liittyen nimenomaan tähän vähän niin kuin ympäristösovitteluideaan, että kun näissä ei ollenkaan käsitellä sitä ihmisten tämmöistä emotionaalista puolta. Että siihen ei ole oikeastaan vielä kehitetty kauhean niin kuin semmoisia pitkälle meneviä malleja, että asioista pystytään keskustelemaan. Mitä oot mieltä tästä? Se on erittäin tärkeä, siis ihan niin kuin osuva huomio. Ja me ollaan kyllä kiinnitetty siihen täällä huomiota. Ja itse asiassa meillä on tämmöinen yksikkö Methods ja Tools, joka niin kuin auttaa meitä näissä vuoropuheluprosessien niin kuin suunnittelussa ja niin poispäin. Niin he ovat nyt alkaneet niin kuin tutkimaan tätä asiaa vähän niin kuin tarkemmin. On tehty erilaisia avauksia erilaisiin niin kuin tutkimuskeskuksiin. Just tästä niin kuin psykologisesta puolesta ja miten me voidaan oppia siitä. Miten voidaan ottaa se, no ensinnäkin, miten me voidaan itse ymmärtää itseämme paremmin ja meidän niin kuin tätä psychological mindsetia, mutta myös miten osapuolten sitä psykologista puolta voi katsoa. Et siis se on semmoinen juttu, mitä me nyt niin kuin yritetään paneutua siihen ja ymmärtää sitä paremmin. Ja mä vähän veikkaan, että ei kovin moni organisaatiosta nyt tällä hetkellä tee. Että siinä mielessä toi on ihan tärkeä huomio. Tämä luonnonääni liittyy niin kuin nimenomaan siihen, kun me pohditaan, että miten Suomessa voisi kehittää niin kuin
ympäristösovittelua ja näkökulma on niin kuin sellainen, että ajatellaan ihan nyt paikallisia kiistoja, että voi olla vaikka joku kaivos, jossa sitten osapuolena on niin kuin viranomainen, sitten usein kansalaisjärjestöt ja sitten siellä kaivosalueella asuvat kansalaiset. Ja, niin tavallaan me ollaan pohdittu tässä sitä, että jos Suomeen tuotaisiin tämmöinen ympäristösovittelumalli hirveän vahvana, niin kuka pitäisi huolen niin kuin luonnon puheäänestä, eli kuka pitäisi sitä luonnon puolta, mutta tässä teillähän kerroit, että ne luonnonvarat on vähän semmoinen lähestymiskulma siihen rauhanprosessiin tai vuoropuheluun, mutta ehkä se ei ole päällimmäisenä teidän työssä, mutta mitä nyt kommentoisit, että ajatellaanko siellä, jos on vaikka öljyvaroista, niin kuin Libyassa nyt on kyse, ja sitten no ehkä vesi ja maa, niin ajatellaanko siellä nyt sitä luontoa sitten, tuleeko se teillä esille, että pitäisikö näitä luonnonvaroja käyttää jotenkin järkevästi ja pidättekö semmoista niin kuin luonnon puolta ikään kuin näissä konflikteissa? En mä tiedä. Siis me ollaan vielä päästy siihen varsinaiseen keskusteluun, mutta siis sen mä tiedän, että näitä öljytuotantoalueiden lähettyvillä on paljon tavallaan saasteita ja nämä luonto, siis niinku ympäristökysymykset, niinku jos ajatellaan tässä niinku saasteiden kautta ja se ympäristösuojelua ja tämmöistä, niin kyllä se on siellä taustalla. Ei ole ihan vahvasti esillä, mutta on taustalla. Siis semmoinen ympäristötietoisuus, siis tähän voisi olla hyvä asia niin kuin tuoda esiin, että Libyahan on niin kuin erittäin kuiva maa, että pitäisi niin kuin ajatella sitä, että miten näitä vesivarantoja käytetään järkevästi ja miten pidetään huolta tästä maasta ja niin poispäin, siis yleisesti jotain niin kuin ympäristön näkökulmasta. Niin kyllä se on erittäin tärkeä, mutta se ei ole ihan ehkä se ihan päällimmäisenä nyt ihmisten mielessä. Et niin kuin me ei todellakaan olla siinä vaiheessa, että esimerkiksi täällä, niin kun sä heität roskat, niin siinähän se vaatii jo jonkunnäköistä ympäristötietoutta, että sä osaat ne laittaa niihin oikeisiin paikkoihin. Varmaan ylipäänsä tuollaisessa kansainvälisessä työssä niin taustalla on nimenomaan ehkä se ihmisoikeuksien ideaali, ja sitäkin kautta tulee tämmöisiä kestävän kehityksen niin kuin ajatuksia, jotka joo, siis kyllä. Siis kestävä kehitys on niin kuin osa tätä yleistä. Se on tämmöinen viitekehys, mihin me kaikki jotenkin, jonka puitteissa me yritetään näitä asioita. No, loppuun voisin tämmöisen bonuskysymyksen kysyä, mikä on enemmän henkilökohtainen ja voidaan leikata siitä pois, mutta minkälainen maailmankuva muodostuu tämmöisessä työssä? Että mietin vaan sitä, kun itse niin kuin ihmisoikeuksia tässä edistetään kovasti ja tiedän, että se ei aina ole niin helppoa, niin entäs sitten tämmöisessä vuoropuhelutyössä? Se vähän vaihtelee. On hyviä päiviä ja huonoja päiviä. Ensin mitä. Siis mä niin kuin saan lähinnä enemmän niin kuin, just niin kuin inspiraatiota näistä meidän paikallisista työntekijöistä, jotka niistä vaikeista tilanteista huolimatta ne aina jaksaa, niin kuin, jaksaa puurtaa, jaksaa uskoa siihen, että voidaan tehdä asioita. Ja aina jotenkin semmoinen, he ovat jotenkin paljon positiivisempia kuin me ehkä täällä, jotka istumme täällä Helsingissä. Että usein meitä tai minua joskus iskee semmoinen kyynisyys. Se pitää vaan ravistella pois ja yrittää nähdä niitä valonpilkkuja. Että en mä tätä tekisi, jos enemmän uskoisi tähän. Että kyllä mä, niinku, kyllä mä uskon, että meidän tapaisella toimijalla on niinku annettavaa. Usein kysymys on siitä, että pitää vaan osattaa ajoittaa se oma väliintulo silloin, kun se tilanne alkaa olla kypsä.
siihen niin kuin ratkaisuun. Että siitä on niin kuin lähinnä kysymys. Pitää ymmärtää erittäin hyvin se konteksti, missä toimii, ja sitten niin kuin sen mukaan toimia. Et tosiaan siis joo, välillä on semmoisia päiviä, että onko tässä enää mitään järkeä, mutta kyllä siitä sitten. Nimenomaan positiivisella asenteella niin, eteenpäin. Kyllä. Oikein paljon kiitoksia haastattelusta. Ei mitään.